Täälläpäs on helvetin tylsää. Poika, juuri tällaista rauhaa kaikki soturit haljavat. Minä vain mietin, mitä Ganon oikein hommailee. Teidän majesteettinne, Ganon ja hänen pikkuperkäät ovat vallanneet Kuridain saaren. Mitäs me voidaan jelppiä? On kirjoitettu, vain Link pystyy pieksemään Ganonin. Mä nappaan mun tavarat. Ei ole aikaa, sinun miekkasi piisaa. Miten se olisi pusu? Onneksi. Ei ole onnistuva. Luodaan utua putkeen. Voi helvetti, mitä noin lärvittanut. Nämä ovat ilkeyden lärvejä. Sinun täytyy vallata jokainen. No ei kai sitten muuta kuin tuumasta toimeen. Tässä on kartta. Minne haluat mennä? I don't know.